M-O-N-S-T-E-R. Monsters, monsters, yes we are. Hey, Frankie's got me falling apart. Dracula stealing my heart. Claudine Wolfie make me hollow the moon. And you're the finest fish in this lagoon. Clear the now, you so beguiled. Even though you act so vile. And Deuce has Stone Cold style. These are my boobs, my skeleton crew. A little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too? Tämä oli täydellisen kamala koulupäivä, sillä tänään järjestettiin viidakkorytmitanssit. Sä oot varmaan jo innoissas, Jane! Viidakothan on ihan sun juttus. Ja ne on myös mun ekat koulutanssit. Ja hei! Ehkä sut kruunataan viidakon kuningattareksi! Tota pikku pelkuria ei kruunata miksikään. Tästäkin susta tulee kuningatar. Mepä äänestetään Janeä niin, että se voittaa. Tuskin se voi voittaa, jos se ei edes uskalla tulla. Missä se on? Jane, kauhuissani. Minulla ei ollut lainkaan kokemusta tansseista. Ja nyt ystäväni olivat jo ehdottamassa minua niiden kuningattareksi. Jane, näytät upealta. Susta kruunataan takuulla viidakon kuningatar. Olin aivan hukassa, enkä ymmärtänyt mitään. Olin tottunut tarkkailemaan, en osallistumaan. Jane Bullittle ei sitten uskaltanut näyttäytyä. Heilahtas vaan jollain lianilla takas sinne viidakkoon. Charlie tarkoitti sanansa loukkaukseksi, mutta niiden ansiosta sain uuden näkökulman Monster Highin. Loppujen lopuksi se muistutti viidakkoa. Harry yritti tehdä tyttöihin vaikutuksen, kuten sulillaan koveileva Riikin hukko. Zombien yhtenäiset tanssiliikkeet toivat mieleni lauman savannilla. Ja kun Sorelai määräili muita ihmiskissoja, hän oli kuin leijonalaumaa komentava alfanaaras. Ai, sinähän sä oot! Kaikki hyvin. Jep. Ja nyt mä näytän Monster Highlle, miten viidakossa juhlitaan. Mä opin jotain uutta koulussa. Se on Jane Bullittle. Hei kaverit, viidakkokuume iski. Ja viidakkotanssien kuningatar on Jane Bullittle. Vaikka päivä oli täydellisen kamala, ilta oli vain täydellinen.